oikein iltojen iltaa tässä ja mitäs? Niin, tossa justiin laittelin videoita ja lisää tulossa ja joo, tässä joutuu huomenakin sitten käymään Lidlissä uudestaan, kun unohdin niitä saakotin suoratin pusseja. Niitä mä unohdin ottaa ostaa, kun mä lähdin niitä vartavasti ostaa ja sitten mun pitää käydä se postipaketti hakemaan. Sieltä on tulossa postipaketti, missä ei ole postiennakkoa. Niin mä saan postipaketin noudettua sieltä. Ja sitten mulle tuli, meikäläiset tuli taas tämmönen Kiinasta. Tämmönen paketti. Avasin jo valmiiksi. Paketin avasin valmiiksi, niin lähdetään tutkimaan, mitä täältä tulee. Mitähän tätä tulee? Kattokaa, mitä tuli. Oho! Mikäs tää tämmönen on? Tuli tämmönen. Kiitoksia tällaisesta lahjoituksesta. Sieltä tuli tämmönen. Semmonen siihen sitten pärähti siihen, vai tehdään se sitten tähän näin, että vaihdetaan toi sormus tohon ja pidetään se sitten tossa. Niin tämmönen. Kiitoksia ihan lahjoituksesta vaan. 5/5. Joo, ja tuossa yksi iltakahvia ja sitten mun rupesi jo kone huutaa hoosi Annaa tuossa just. Tietokone huusi niin, että tee asialle jotain, levytila vähissä. Laskee uudestaan, millä tietokone automaattisesti poistaa turhia tiedostoja koneelta, että saisi levytilaa lisää. Ja synkältä näyttää meikäläisen koneen kohtalo tossa, että kohta se voi palahtaa hajalle tossa, ettei toi 120 idelevy enää riitä mihinkään. Synkältä näyttää meikäläisen tietokoneen kohtalo. Kun ei muisti riitä mihinkään. Ei se aina kun vähän yli 3 GB aina muistilla jäljellä 120. Tämmönen tapaus. Ja mä oon poistanut kaikki videot, valokuvat, musiikit, kaikki sitä, mitä mä en nyt tarvii, niin on poistettu pois. Tallennettu, ulkoisella kiintolevyllä on tallennettu videot, kuvat, sellaiset mitä mä tarvitsen, niin on tallennettu sinne. Mutta silti se ei vaan riitä se, vaikka kuinka tyhjäistä, niin silti se huutaa kuin hyönä siellä. Että lisää tallennusti saa, lisää muistia. Se huutaa kuin hyönä siellä. En tiedä minkälainen, miten se kauan se vielä jaksaa tuossa porskuttaa. Jaksaa mennä, kun ei siinä ole sitä 500 enää, kun se meni pamahti se 500 siitä. Tämmönen tapaus. Että kohta ei ole sitten tietokonetta, millä editoida ja pistää videoita tulemaan, kun on vaan tabletti sen jälkeen enää. Tai kännykkä, millä pistää videoita sitten tulemaan. Tämmönen kohtalo. Että kohta se olisi nyt koneen paikka sitten ostaa. Ne taas maksaa kunnon koneet sitten. Mulla on nyt varaa 500-600 yli tonnia laittaa semmoseen kunnon koneeseen, missä editit pyörii näppärästi. Ja on tallennustilaa. Yli 500 GB verran. Mä tossa just kattelin yhtä hyvää konetta tosta Telialtakin, niin tonnin maksais, mutta ei siinäkään ole kuin 250 GB kiintolevy, niin ei siinäkään oikein mitään tee. Se pitäisi olla se 500 tai 1 TB kiintolevy, niin sillä jo porskuttaisi menemään eteenpäin. Ei heti niin jäisi kone sitten saman tien, että alkaisi huutaa jo, että levytila loppuu. Tämmönen tapaus. Mites muut? Ei oikeastaan se ihmeempää. Kahvia. Ja sitten ajattelin herkutella. Oikein kunnolla ajattelin herkutella. Ja ajattelin herkutella.
karviaisia. Tässä on meikäläisen herkut nyt illaksi. Karviaisia ajatteli herkutella. Ai että nää on hyviä, nää on just valmiita karvilaiset. Ei kitkeriä, eikä sellaisia niinku... Kun sen huomaa sit kun se on, ei oo kypsä, niin se on tosi kitkerä. Se on niinku vähän tän näköinen. Ennen kuin se on, jos se on punainen, sit kun siellä tulee tämmönen... Tänne paksu mollukka, kun tää on tämmönen pieni mollukka, tää on raaka. Sit sit tulee tämmönen pehmeä, eikä tuu tämmönen kivikova mollukka. Näin meikään ne herkuttelee. Karviaisia oikein urakalla herkutellaan tässä. Niin. Tästä otetaan noi pois, toi pois ja toi pois. Ja sitten karviaisen voi syödä, kun ne on pois siitä, niin... Maistuisi varmaan sullekin nyt tämmöiset herkut. On terveellistä, on terveellistä. Ei lisättyjä lisäaineita, eikä EKD, eikä muuta väriaineita, eikä mitään ylimääräistä. Mikä on elimistölle vaarallista? Ei sokeria, ei tauriinia, ei mitään. Ei aspartaamia, ei mitään, mikä on elimistölle vaarallista. Vaan puhtaita luonnontuotteita. Erittäin terveellistä. Suosittelen syömään karviaisia. Tulee voittaja fiilis, kun näitä syö. Eikä lihota. Saa herkutella ihan rauhassa. Mutta mä jatkan herkuttelemista ja ei muuta kuin... Mukavaa illan jatkoa. Niin ja sitten, just kun VT soitteli tossa, että mentäisikö petankia heittelee. Vielä kun on hyvät ilmat, niin mä ajattelin, mikä siinä. Hipastaan Lidliin ja Postin kautta ja nyt mennään heittelemään. Niin me tehdäänkin. Lähdetään sitten vähän heittelemään petankia. Mut ei muuta kuin... Näihin herkuttelun karviaistunnelmiin. Tähän. Maistuisi varmaan sullekin. Mistä saatais sulle karviaisia? Näihin kuvien tunnelmiin tähän. No niin, huomenta vaan. Tässä lauantaina aamusta. Joo, noin mun kengät. Näin on ehkä vieläkään kunnolla kuivat. No niin. Kosteet, nää on vieläkin tätä sisältä. Nää kengät on vieläkin tätä sisältä kosteet, niin kun nää silloin siinä saatanan sateessa kastui niin että lähtee. Nää on vieläkin märät. Vieläkin kosteat kengät. Ei ole kuivuneet. Ja siitäkin on jo melkein kaksi päivää, ainakin kaksi päivää, kun mä niitä kuivuttanut, noita kenkiä. Ne on kahteen päivään kuivunut kunnolla. Mites täällä muuta tapahtuu? Ei vuoda. Täällä meikäläinen... Lähtee tästä laitteleen pyykkiä tulemaan. Äkkiä nyt pyykit, mä kerkiän ne kuivuttaan. Peseen pyykit tässä ennen kuin mä lähden liikenteeseen puoli 12, eli siinä että puoli 18. Ja sitten lähdetään kauppaan, postiin, Lidliin ja sitten petankia heitteleen. Tästä lähtee pyykit sitten tulemaan. Kyllä 30 minuutin pikaa pesu on ihan reilun hyvä. Kun ei vaatteet kerkiä menemään likaisiksi, sillain hienosti kerkiä, ei vaatteet kerkiä menemään likaiseksi sillain, että kun saatat puhtaan vaatteen päälle, niin sä et käytä kuin sitä yhden päivän vaatetta, niin se ei ole niin paskainen vaate, että pitää yli puolitoista tuntia hinkata sitä hikisi niitä vaatteita. Niin ne ei tule niin likaisiksi, että pitää puolitoista tuntia yli tunti, 30 minuuttia.
ja hinkata vaatteita. Mutta ei siitä sen enempää. Näillä pesuohjelmilla nyt mennään ja siitä ei sen enempää. Asiasta ei puhuta sitten, vaikka siellä kuinka kommenteissa kuhiseekin, mutta mä en ota kantaa siihen. Joo, mitäs sinne Facebookiin kuuluu teidän muille? Mulla ei kuulu sinne mitään, siellä on ihan hiljasta meikäläisellä Facebookissa. Aivan hiljasta, ei siellä kukaan, ketään ei kiinnosta, että olen Facebookissa. Ei siellä ketään kiinnosta, vaikka olisin kuinka pois sieltä Facebookista, niin ei ketään kiinnosta, vaikka en olisi siellä ollenkaan. Vaikka olen siellä paikalla, niin mitään viestiä mulle ei tule, kun mä olen paikalla siellä. Ei yhtään mitään. Mä voin katsella YouTube-videoita ja muita ja tällaisia, niin ei ketään kiinnosta, että mä oon paikalla. Ei tule viestiä, ei tule mitään. Että miten menee ja ei tule mitään viestiä, ei mitään. Ehkä sieltä faniryhmästä saattaa jotain paskaa tulla, mutta ei sieltä mitään muuta tule. Siellä ei tule oikeastaan mitään sen ihmeempää, että tämmöstä. Kysellään tällaisia, että koska mä lähtisin VT:n tai Onnikasa telttaille. Ei äijä telttaile keskenään, ymmärtäkää nyt se. Mä en oo semmonen, että mä lähtisin telttaileen. Niin, kyllä mies ja nainen voi keskenään telttailla, mutta sit jos äijä telttaile, niin se on vähän sellaista, että huhuu. Ei oo meikäläisen juttu. Mutta en siitäkään keskustele sen enempää. Mutta ei siitä sen ihmeempää sitten. Mutta jos joku haluaa, jos äijät haluaa keskenään telttailla, niin sitten ne telttailee, mutta meikäläisestä ei sellaiseen ole. Kun siitä voi jotkut leimata sitten, että mikäs meininki teillä on, kun te telttailette. Mutta en mä ota siihen kantaa. Mutta tämmöstä. Näillä eväillä mennään eteenpäin ja kohta mä nappaan tosta noin roskikset matkaan, kun mä lähden liikenteeseen. Tällaista, että tsiikastaan tästä sitten muutamat Niin ja sitä mun piti sanoa, että tähän videolle mun piti justiin tossa sanoakin, että kylläpä se oli hyviä noin, mitä mä tossa eilen herkuttelin. Karviaiset oli pirun hyviä, kun niitä herkuteltiin, niin oli pirun hyviä. Pirun hyviä sitten. Joo. En laittanut eilistä videoa heti linjoille, kun mä oi vitsi, kun tää niin jaa niin saatanasti. En laittanut eilistä videoa heti linjoille, mitä mä kuvasin, kun niin myöhään mä en jaksanut enää laittaa video, mä jätin yhden latautun. Niin. Kun te tätäkin videoa katsotte, niin te olette katsellut jo eilisen videon. Se oli perjantai ja nyt on lauantai. Hyvää lauantaita vaan kaikille ja eilinen videokin pitäisi olla minulla tallessa, minkä kuvasin, niin siinä vähän herkuteltiin. Niin. Kyllä ne oli hyviä ne. Kun olette nähneet videon, kun te tätäkin katsotte, niin te olette katsoneet jo eilisen videon. Siinä vähän herkuteltiin noita karviaisia. Hito hyviä. Joo, tuossa mietin just, että pitäisikö mun ottaa aamusta pullaa, mutta mä en oikein tiedä, otanko vähän mitään. Muuten menee elimistä tukkoon, jos mä aamulla otan, kun tuossa mä kattelin yhtä videoa, missä yksi, mä en tiedä mikä videoiden tekijä se oli, mutta se toitotti siinä videolla, että aamusyönti on ihmisen tärkein, että siinä saa kaikki voimat, millä ihminen lähtee käyntiin, niin se on sen mielestä hyvä juttu, ei mun. Ja sit se oli sitä mieltä, että ihmisen ei pitäisi syödä mitään maitotuotteita. Ei mitään maitotuotteita ei pitäisi ihmisen syödä. Ja mä olen samaa mieltä. Siitä ei tule muuta kuin vatsat kuralle ja paska haisee, kun maitotuotteita syödä. Ei, no juustosta mä en ole ihan sama, mutta kyllä mä olen samaa mieltä, että mitään maitotuotteita ihmistä ei pitäisi syödä. Siihen mä olen samaa mieltä. Mutta katsotaan, lähdetään katsomaan tällaista, mitä sitä lukee. Ja tää oli tämmönen vaan tämmönen lappu. Tää oli tämmönen lappu. Näin lähti se pois. Mitäs tää sitten on kirjeessä, tämmönen kirjekuori. Joku vähän eilen viestissä ihmetteli, että
että olisin itse tilannut niitä lehtitilauksia, Turkua ja Iisalmelaista ja mitä niitä sitten niitä lehtiä nyt oli, niitä yli 5 lehteä, niin Kainuun Sanomia ja tällaisia, niin olisin itse tilannut. Mä en lehtiä luen, niin mä en niitä mene tilaileenkaan. Ja kun mun mielestä, ja kun mä en ole mikään, niin mä en lähde missään niitä etsimään, mitä se tässä sanotaan. Tääkin on... Jaa. Tääkin oli tämmönen, tääkin lehti. Eikö tää kirjekin oli taas tämmönen? Näin. Tää tämmönen kirje. Kirjeet tuli sitten ja sitten mun täytyy tehdä tota... Mä katson yhden jutun. Mun on tässäkin kirjeitä. Tässä olisi tämmönen postilappu, missä lukee, että on tullut lahjoitus. Tää on postiennakolla 8.20, pitäisi maksaa, niin kun mä saan sen postista. Sitten on postilappu, saapumisilmoituslappu. Ja tässä saapumisilmoituksessa ei lue mitään. Tässä ei lue mitään, että... Että pitäisikö tämä postiennakolla maksaa? Tämä säilytetään 29. asti, mutta tässä ei lue sitä, että pitääkö tämä postiennakolla maksaa. Tämä postiennakko on 00. Joo, tämä on se lappu, että mä saan tällä. Tällä mä saan postipaketin haettua. Kiitos vaan tästä lahjoituksesta. Se haetaan kyllä. Sitten tätä ei tarvita tätä. Mikäs tää oli? Tää pitää varmaan ilmoittaa tästä eteenpäin. Ai niin, tää oli tämä. Hyvä yhdessä selviytymisen tuki ry:n jäsen. Teemme koko yhteisenä syyretken Hervannan Marimaan. Joo. 5.10. kello 10-16. Niin 5.10. vasta 5.10. Siinä ei ole mitään kiirettä, kun mä en ole sen jäsen, vaikka mä en tiedä miksi mä oon ton jäsen. Sitten täällä on saapumisilmoitus. Ja tämä oli sinne 8.9. asti. Nyt on vasta toinen päivä. Syyskuuta toinen päivä niin. Ja tämän hinta on 23,40 €. Tämä on varmaan sieltä verkkokauppakomista tämä lasku. Mä uskon näin. Sitten on toinen samanlainen sinne 8.9. asti. Ja tämän hinta on 21,40 €. Ja sitten on 11,40 €. Että... Että mitähän täällä on täällä, mitähän tässä olisi tässä 11,40 €. Mitähän tilausta tässä olisi? Pitäisikö ostaa pois? Ja ihmetellä, että mitähän täällä on täällä 11,40 € laskussa on, niin mitähän siellä olisi? 23,21 €. Mutta tämmöiset tapaukset tällä kertaa, että on niitä taas. Siinä on ne, mitä mä en ole käynyt lunastamassa pois. Mutta ei se mitään. Mä tässä nyt odottelen, että pyykit tulee puolen tunnin kuluttua. Mä pistän pyykit. Mä pistän teille vähän katseltavaa videoa ja otan petangin matkoon ja otan tavarat matkoon. Ja katsotaan sitten, jos mä Lidlistä joudun hakemaan suoratinpussia. Ja mä käytän erityisesti vaaleita suoratinpussia, valkoisia. Mä en käytä niitä vaalean paskanroskeita suoratinpusseja. Valkoisia ne olla pitää, ne on halpoja ja hyviä. Ei niissä ole mitään eroa kumpia sä käytät, mutta mä tykkään käyttää niitä valkoisia suoratipusseja. Mutta mitäs tässä muuta? Hyvin menee ja Brasilian kahvi on just samasta pehmeätä. Ei makuhaittoja. Niin pehmeä kahvilaatu on Brasilian. Suosittelen siirtymään tähän parhaisiin kahvilaatuihin. Jättäkää ne halpat
ja Rainbow-kahvit pois. Niillä ei tee mitään. Ne on sellaista, niissä on niin kauheita makuhaittoja niissä kahveissa, että ei niitä juo Erkkikään. Niitä kahveja ei juo. Kyllä se pitää olla se, että se kahvi, jos haluat kahvista, niin pitää 5 euroa maksaa vähintään paketista kahvia, että se on hyvää. Jos sä maksat sitä alle, sanotaan, että 2-3 euroakin, niin just voit saada hyvää. Kulta-Katriina on just siinä rajoilla, että se on hyvää. Tai Kostari, samanlainen kuin Kostariikka tai sitten toi Saludo, niin ne on just siinä rajalla, että ne on hyviä. Niissä saattaa olla niin pieni se, että sitä ei hirveästi maista, mutta pieni, kyllä siinä pikku maku on, semmoinen makuhaitta on niissä kahveissa, että se maistaa, se ihan pieni siinä on, mutta se ei ole niin paha, että sen pitäisi kuppiin sylkeä. Joo, mitäs muuta? Mites perjantai meni? Oletko repimässä märkää paha kuinka paljon? Onko nytten krapula, kun on revitty märkää? Ei siitä sen enempää, onko krapulasia. Kun videoita katselet, niin taitaa olla aika kova krapula, että tuntuu, että mitä ottais. Ja sitten kun saatat sen kylmän oluen siihen nytten krapulaan, niin se tekee helpotusta. Yksi. Mutta sitten kun ottaa sen yhden, niin ottaa toisen ja vielä toisen ja vielä toisen ja toisen ja toisen ja toisen. Ja sitten on kohta taas ihan tillin tammi kuin taivasalla. Näin se vaan menee monella, että kun ottaa yhden krapulaan, sen korjaussarjan, niin sit se on kohta ihan taas ottaakin enemmän, kun alkaa maistua. Näin, mutta ei siitä sen enempää. Missä kävit humputtelemassa? Oliko hyvää musiikkia baarissa, mutta ei siitä sen enempää. Joo, meikäläinen veteli vaan tällaisia naamaria. Kahvia. Siinä oli meikäläisiä humputtelut. Siinä vedettiin tämmönen naamari ja juotiin kahvia ja tällaista. Siinä oli meikäläisiä humputtelut. Mut ei tässä sen kummempaa. Katsellaan ja näkyillään, miten tää lauantai tuo tullessaan. Koko tää lauantai ja mitä sunnuntai, niin miten ne tuo tullessaan. Ei muuta kuin koittakaa säilyä krapulasta ja muustakin oloista, että onko tullut päristyä hyvin. Mut ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja katsellaan ja näkyillään taas, miten tässä mennään päivä kerrallaan ja katsellaan, mitä on homman nimi, niin ei muuta kuin tsemppiä ja odotan innolla päästä pelaan petankia. Katsotaan, miten mä saan toteutettua sen. Mä yritän ottaa GoProlle 2 akkua mukaan. Mä yritän etsiä sen toisen akun. Akku on nyt ladattu GoProsta. Mä yritän etsiä sen toisen akun. Että jos mä ottaisin siihen lintaan, kun mulla on se linnassa se GoPro, niin mä yritän siihen ottaa GoPro, että saatais vaikka heittelyvideoita, että mulla olisi se GoPro rinnassa ja sit siinä on se mikki. Niin saatais vähän hyvää äänetkin kohdalle, kun nähtäis vähän, kun se on tuossa rinnassa se GoPro tässä rinnassa. Kun se GoPro on tässä rinnassa, GoPro on tässä, se kuvaa tästä. Sitten kun mä heitän petankia, niin se voisi näkyä sinne teillekin. Pelataan petankia. Älä niin ja oi pelkele, kun niijataan niin saatanasti. Mutta ei sitä mitään, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.